5. lauantaina ja tänään on RCK naisten ajopäivä Kymi-ringillä. Enduro-rastikoulutusta ja ihan aloittelijoille tilaisuus kokeilla, millaista hommaa se enduro sitten oikein on. Kello on sopivasti 6.51, meikä menee avaa portin ja viemään kamoja paikalle. Ja suuri kiitos Motopalvelu Niemitalolle. Saatiin 3 pyörää lainaan kokeilijoiden kokeiltavaksi ja 2 niistä sähköpyöriä, niin kuin ajankuvaa nykyään kuuluu, ja 1 pikkunela, niin mahtavaa. No niin, kuuleeko kaikki? Tulkaa lähemmäs, jos ei kuulu. Kello on 9, niin aloitetaan suunnittelun ohjelman mukaan. Alkusanoilla. Ja ihan aluksi kiitos, että tulitte paikalle itseni ja edustamani kerhon puolesta. Käydään ensimmäiset turvallisuusasiat lävitte. Ja homma toimii niin, että meillä on 4 rastia ja 4 ryhmää. Jokainen ryhmä kiertää jokaisen rastin. Ja siellä on kouluttajat antaisi hienoja hyviä vinkkejä, katsois miten homma menee. Kouluttajille vielä tähdentäisin, että seuratkaa aikataulu, ettei homma rupee kaatuu, että jokainen varmasti saa 50 vastinetta ja henkilökohtaistakin opastusta. Jokainen rasti kestää 45 minuuttia, niille on vartin siirtymä noin. Kello 11.45 syödään tässä. Kun kellään mitään kysyttävää, jos ei ole kysyttävää, niin sitten mami on luvannut pitää kivan jumpan, niin saadaan veri kiertämään. Hyvä, kiitos! Jes, hei! Applauden Salemman Visille ja Kautteille ja meille! Tuolta saa keppejä, kellä ei ole mukana, ja jos mä olin nyt niinku irti, niin... Joo, anna mennä vaan! Hei, tarkoittaa myös teitä! Mistä saa keppejä? Sannalle liian vaikee, se ei osaa ilman pyörää tehdä mitään. Nouse, nouse ja sullakin. Hyvä, ettei ihan väsynyt. Aukeaako? Aukeaa! Hyvä. Voi olla pystympi tai vaan. Apulämpö on tärkeä aina, kun lähdet mitä tahansa harrastaa ja vaikka harrastaa. Keho herätellään, toiminta kykyiseksi. Ja tämä kolmissa pieni joustokoukku, lantio pysyy paikallaan, lantio ei kierry. Katse mukaan, jos ei tule huono olo. Piu! Heti rupee pyörryksä. Hei! Oks kivaa! Oliks tää ääneavaus? Vähän lujempaa! Anto! Jaa! Hyvä! Miten menee? Hienosti menee. Hausta päivä, hyvä ilma. Ei varmaan mitään sukua kuitenkaan. Yeah.
hienokkuus, lämmittelyt ja venyttelyt auttaa sitten siihen asiaan. Ja vaihto tehdä hyppäämällä! Ja voi samalla roikottaa päätä täältä käsien välistä, niin aukaisee kans hyvin tosta rintaa olkapäitä. Ja vaihto! Syötä. No. Onko vanha takla? Niin. On. Joo. Hyvä. Hei, sitten vielä. Ota yläroppa maahan. Avaa sitä reijettä. Tietenkään et levy paikkoja, että housuja. Hei, siellä mennään. Oho. Vau. Hengittele siellä ja kuulostele kehoa. Niin. Samppa, mikä rasti sul nyt on tässä? Tämmönen pieni kivi. Okei. Kerro vähän mitä sä teet nyt. Se lämmittelee nyt tässä ja kohta ruvetaan sitten katsotaan vähän ajolinjoja. Ruvetaan ajaa. Joo, tähän tehtiin sellainen pieni rinki, missä pääsee kaikki ajaa rastilla ympyrää ja sitten kouluttaja ottaa siitä aina sivuun sitä myöten kuljettaja ja antaa vinkkejä ajamiseen ja tälleen tää homma pyörii. Rasteja on se 4 ja ryhmiä on 4. Koko päivälle on tekemistä. Tämä ei ole semmoinen kivittä, mitä me olisi haluttu. Niin, oi, sopoi.
Kypitäänkö vielä toiselle? Sittenhän me voidaan näyttää, että me katsotaan. Elikkä nyt tästä mutkasta tietenkin, kun lähdetään tonne mäkeen, niin pitäisi yrittää katsoa mahdollisimman pitkälle ja mitä linjaa lähtee ajamaan. Mäkihän meillä ei ollut koitoa, vaan ihan ollut tavallinen kivikko, mutta täällä ei nyt ole semmoista oikein juputusta, mikä olisi ollut oikein mieleeni. Mitenkäs tosta, nyt jos mietitte, niin miten tosta kannattaisi niin lähteä etsimään sitä väylää, mitä meillä on? Mihin pyörä? Niin mä ajan lähtiin tuota vasenta, koska sit mulla se on suomisella autolla, niin mä lähtee kääntää oikealle kaviesta. Kyllä. Ja sit tietysti oikealla katsoo tuota paljasta kallia ja sit miettii, niin, että jos se olisi märkää, niin sit toi olisi ikä. Tai jos menis oikealta, niin kallion päällä. Ehkä toisin sanoen mahdollisimman suoraan. Mahdollisimman suoraan, niin, tiedä, niin kuin on mitään niin liikkeellä. Voi jo katsoa tuosta vähän, mitä siinä on. Elikkä sieltähän nyt, no tästä on nyt kaikki ajan tietenkin tätä linjaa. Niin, siinähän ei ole mitään, nyt mut mahdataan, siellä ruvetaan ajamaan täältä. No niin. Ei, sitä kun periaatteessa niin suoraan kuin pääsee sinne päin ja kivet on ystäviä. Yli vaan. Ystävään ja suosan. Niin, tässä tapauksessa. No sanon, että ei saa vältellä, ei tarvi vältellä ne kiviä. Tässä on nyt vähän katsota, mistä haluaa mennä. Jos haluaa, niin voi kyllä mennä sinne. Joko tästä tai täältä tai... Monta on mahdollista itse hyvin. Ruvetaanko nyt ajan? Mitä kysyttämään, miten se pitää? Kyllähän nyt osaat. Kyllähän jäähän tähän vähettelyltä on. Voi neuvottaa, että ottaa kyllä sen päästä. Joo. Tähän ei saa tulla tähän. No niin, täällä on ammattimies rastilla. Mikäs tän rastin nimi on? Tää alun perin oli esteen ylitys. Me hiukan muutettiin tätä suunnitelmaa tän ryhmän mukaisesti, eli lähdettiin ihan ajoasento ja tää rasti päättyy sitten esteen ylityksen perusteisiin. Kuulostaa hyvälle. Tässä on nyt ykkösryhmä, eli ykkösryhmä taisi olla vähiten ajaneitten. Kyllä näin on. Tästä on hyvä aloittaa. Juu. Saa vähän käsittelyä. Hyvät perusteet seuraaville rasteille. Miten kaikki on pärjännyt? Erittäin hyvin tähän asti. Katsotaan miten tukis käy. Loistavaa. Usko on erittäin kovaa. Aivan. Koitetaan saada kuvattua tästäkin jotain. No niin, kiitti. Ei niin, että se on semmoinen vaaa ja sitten mennään niinku niin kauan kuin kaasua painaa, niin jos se oikein kovasti kevenee, niin sehän menee yli. Semmoinen pieni, lyhyt nykäsy ja lyhyt kääntö. Eli tavoitteena nyt, että saattaa sen 5 senttiä renkaan irti maasta. Se riittää. Nyt ei muuta kuin vedetään tässä, missä on tasasta, niin tästä ympyrää ja tämän tästä niin kuin kerrottuna, kuinka se keula lähtisi kevenemään. Kertaan vielä nyt, että pitkä ne vaiheet olla.
Eli se riippuu nyt vähän pyörästä, että onko teillä kuinka tehokas. Voitte kokeilla vaikka aluksi pelkällä kaasulla, kuinka se lähtee. Sitten siihen kaasun kanssa yhtä aikaa se nykäsy, että lähteekö se sillä. Jos ei se sillä lähde, niin sitten meidän on pakko ottaa kytkin matkaan. Eli laitetaan kierrokset vähän pois, kytkin pohjaa ja sitten samalla, kun kierrokset lähtee nousuun, niin naps ja päästetään sen kytkin. Ei mitään saattamista, vaan päästetään. Ja samalla nykäsy ja kaasu, niin sillä me saadaan se pystyyn. Se riippuu vähän nykästään. Samalla kun nykästään. Eli se nykäsy ja kaasu, kokeiletta vaikka niillä alakkoilla. Jos ei nouse, niin sitten pakko ottaa kytkin. Jos ei silläkään vielä tahdo mennä, niin sitten vähän painoa eteen, niin tavallaan työnnetään se keulaa vähän kasaan ja sitten sieltä lähdetään sillä kytkimellä, kaasulla ja nykäsyllä yhtä aikaa. Se riippuu ihan pyörästä, minkä tehonen se on, että kuinka se lähtee. Tuo mun pyörä, niin sehän lähtee, kun pikkusen kaasua käännät, niin ei paljon tarvitse taakse nojata. Mutta se, että sitä takapuolen tuontia sinne taakse samalla kun vetää, niin eli painopistettä taakse, niin siinä kohtaa me saadaan se helpommin keula keviäksi. Ei ole siis tarkoitus nostaa näin, vaan riittää se muutama setti. No niin, sitten ei muuta kuin pyörimään tuosta ja kokeile, että tämä tästä riittää, miten mennään. Hyvinkö menee? Joo, tämä porukka nyt on selvästi se, mikä on juuri alkanut tämän homman. Niin sitten vähän otettiin, ei vielä mennä isolle tukille tällä porukalla. Näytetään kyllä, miten se menee, mutta sillä otetaan vähän alkuun enempi käsittelyä. Me nostettiin esiin pyörää ja ajoasentoja ja käsien käyttöä, kytkin jarru. Sitten, että kuinka missä on jalan asentoja ja niin poispäin, niin ihan näistä näin. Kaikki on tärkeää, että perusasiat kun on kunnossa, niin silloin on hyvä ja helppo oppia lisää. Ihan niinku reilusti sarvista kiinni. Näytetäänpä siinä, otapa sarvista kiinni ajoasentoja. Nyt nykäs mä kyllä sarvista kiinni. Vielä kovempaa. No niin, nyt alkaa olla voima sitä luokkaa, että tämän verran pitää olla. Sitten siihen kun yhdistät sen, että saadaan se pieni kiijaus siihen, niin sitten se lähtee. Pekka näyttää tuosta nyt ensin pyörällä. Ei ole niin sanoa, niin ei ole tarkoitus saada keulaa pystyyn, vaan niin, että se vähän kereytyy. Se voi olla 0,5 metriä tai 5 senttiä, mutta jotain. Siis se vähän kevenee. Pienellä vauhdilla. Yeah.
Kiitos kun teet meille ratatöitä. Täytyy jotain tehdä. Vihaa sitä. Onko ollut kiva? Teillä riittää rohkeus siihen, että te pystytte keulittamaan ekan väliin, koska nyt kaikki teistä tulee niin, että te ajatte, joko te vähän menette niin kuin vähän vasten, tai sitten te ajatte vaan pohja myötä ja sitten hyppäätte vasta taas seuraavalta käytännössä. Tää on aika paljon nopeampi ja jouheempi, jos te uskallatte keulittaa ekan väliin tuonne pitemmälle. Jos me osataan keulittaa. Osaat. Kyllä sä saattaisit harjoitella. Mutta periaatteella tässä on sen verran hyvä vauhin tuolta, että ihan hirveitä ei tarvii tehdä, kun täältä tulee. Riittää, että teillä on semmonen tasainen veto koko aika päällä. Jos tuntuu, niin tässä voi käyttää vielä semmoisen pienen niin kuin lisäkaasun. Ehkä joutuu auttaa kytkimellä ja sit vaan vetää painoa taakse. Ja se on ehkä se ennen kaikkea tärkeää, että painoa vetää taakse, koska jos te olette liian edessä tai liian keskellä, kuulette tuolta ja ei keula apaudu tasolle, niin hyvin herkästi tulee niin iso shokki. Eli aika niin kuin jopa ylikorostetusti voi alkuun ottaa sitä painoa käyttää takana. Jos mun pyörä vaan toimii, niin kattokaa mun ajoasentoa ja ehkä sitä kaasu käyttää. Jos ei toimi, niin ota kotari, niin toimii aina. Tää. Älä kuuntele. Teille ei varmaan tarvi, tässä on aikaisemmin mä oon vähän suomentanut, mitä tässä on niinku tapahtunut.
teistä varmaan aika moni jo ymmärtää ja näin. Alkaa käyttää sitä tässä kohtaa, kun mennään tänne pattiin, kun se pitää sitä täällä ensin. Niin tota... Katsotaan, että mä jää alkuun. Ei katsois vaan tähän, että nyt tuossa on toi patti, vaan yrittäis ajaa pidemmälle. Niin sit se tulee niinku luontaisesti, sit sä et edes huomaa niitä patteja. Sitten jotenkin jo meet ihan automaattisesti elät sitä radan profiiliin. Näin. Hienosti meni. Ei edes sammunut pyörä. Ei edes sammunut. Se oli varmaan paras. Seuraava. Ja tuolla piikillä niin mä tein niin kun, vaikka mulla olisi tasainen veto, niin mä tässä käytin ihan pikkasen kytkintä, että sai sen vähän vielä sen keulan avustettua, niin kun, että se pikkasen nousisi. Ja painoa just yrittää niin kun rytmittää, että käytännössä tulee, on tulos täältä, niin muistaa käyttää sen tuolla takana. Sitten kun pääsee päälle, voi käyttää vähän taas edessä ja sitten taas taakse, koska tuossa on seuraava pieni patti. Ja tuolla kans niinku toi iso seuraava, niin siellä kans käytti taas takana. Nyt kun lähette ajaa, niin ottakaa pikkasen niinku varovammin aluksi. Koittakaa varovasti. Jos tää nyt tuntuu hurjalle, niin toinen vaihtoehto on, että käyttää tätä niin, että tulee tää rauhallisemmin. Ja tämän tavallaan vetää tää pohjan kautta ja sitten yrittää vähän niinku tulla seuraavaan pienempään pattiin vasta niinku keulia. Ja tässä riittää niinku, että tuutte tasasta vauhtia ja sitten tässä antaa pikkasen hanaa. Ja sama tekniikka käyttää painon takana ja sit yrittää saada se keulon pidettyä. Saat tähän varmuutta, jos toi tuntuu vielä hurjalle, niin lähtee vähän pienemmästä ja sitten yrittää tuohon seuraavaan. Lähtekää ajaa, jättäkää väliä ja me stoppaillaan aina tuossa välillä.
Täällä on tänään myös mahdollisuus kokeilla enduroa lajina, jos ei ole ikinä koskaan ajanut muuta kuin fillaria ehkä, niin täällä pääsee testaa. Niemi täällä on pyöriä ja kerholaisten omia pyöriä ja homma pyörii tuossa aluksi pienellä alueella käsittely harjoittelua ja sitten pääsee pikkasen kokeilemaan mettää polulla ja toivottavasti mahdollisimman montaa purasee kärpänen. Hienosti menee! Tosi hyvin menee! Tossa on kokeilijoille vähän kuraakin. Siinä oli vielä hetki sitten aika paljon vettäkin, mutta ihan pääsee enduron tunnelmaan. Tässä on nyt kokeilijoiden ryhmää, jotka on just ekaa kertaa ilmeisesti elämässään enduropyörää kokeillut, päässyt ajelemaan ja otetaan vähän tunnelmiin. No. No. Miltä se nyt tuntuu? Kivalta. Pelottiko? Aika ajoin. Hyvä. Se on hyvä. Joo. Silloin. Ei tommosella radalla koskaan mennyt, ehkä tällaisella hiekkakentällä on kokeillut, mutta se tietysti oli vähän, kun tässä oli märkää ja kiven murikkaa ja kaikkea. Vähän jännää oli. Niin. Se alkoi mennä heti muutama kierroksen jälkeen paremmin. Niin, no niin. Hallitaan aina vähän pikkuhiljaa paremmin. Kyllä, vähän kerran. Muutamat pannut vaatii, että... Sen se vaatii, kyllä. Joo. Mä kerran tappiin. No pääsitte sitten tonne mettään kohta kokeilemaan. Ei varmaan päästä. Meitä ei varmaan päästä. Tässä kun näyttää kyntensä, niin pääsee vähän ajaa polkua kiinni. Voi asia näin vähän jälpeä. Se on sitten ensi kerralla. Niin. Tää on hyvä harjoitus. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Mä en kiusaa teitä yhtään enemmän. No niin, RCK:n puolesta haluan kiittää kaikkia paikalle saapuneita sekä talkooväkeä ja kymirinkiä. Toivottavasti oli kivaa. Vettä ei ainakaan tullut niskaa. Siinä me onnistuttiin. Toivottavasti onnistuttiin kaikessa muussakin. Jos on jotain ehdotuksia, kysyttävää tai palautetta, niin se sama sähköposti toimii ja palvelee. Mielellään otetaan kaikenlaista kritiikkiä ja kiitostakin toki vastaan. Pitemmittä puhetta, niin kiitos vielä kerran. Ja jos järkätään uudestaan, niin tulkaa ja mainostakaa. Ja kattokaa, tupeen tulee video. Ja tilatkaa kanava. Tää oli epävirallinen osuus.